Kuuluuko tämä nyt hyvin sinne? Joo. Mulla on suuri ilo ja kunnia olla tänään täällä paikalla. On parisen vuotta ollut tuossa toimijaryhmässä mukana ja se sama aika sitten pienryhmän puheenjohtajana on työstetty uutta suositusta tuosta iäkkäiden henkilöiden lyhytaikaiseen sairaalahoitoon liittyvä toimintakyvyn arviointi kuntoutumisen käynnistäjänä. Ja miksi mulla oli tuossa tuo ilotulitusraketti, niin johtuu siitä, että tänään, juuri tänään tämä julkaisu on tapahtunut, eli saatte siitä tietoa. Ja tuossa Heli kyllä aika hyvän johdannon tähän mun aiheeseen jo antoi. Antoi siitä, että miten toimintakykyä arvioidaan, jos ei sitä arvioida systemaattisesti, järjestelmällisesti, tietyillä mittareilla, ja jos ei se johda johonkin, niin eihän siitä pirstalaisesta tiedosta kauheasti ole hyötyä. Ja tosiaan, mikä suosituksen tausta on? No sehän on tämä vanhuspalvelulaki, mistä tänään on ollutkin jo puhetta. Eli vanhuspalvelu velvoittaa meitä työntekijöitä tukemaan ikääntyneen väestön hyvinvointia, terveyttä, toimintakykyä ja itsenäistä suoriutumista ja parantaa iäkkään henkilön mahdollisuutta saada laadukkaita sosiaali- ja terveyspalveluita ja ohjausta ja riittävän ajoissa silloin, kun hänen heikentynyt toimintakykynsä sitä edellyttää. Ja tämä on nyt se lähtökohta, että tosiaan me halutaan niitä laadukkaampia palveluita. On hyvä, jos lakiin saadaan esitys siitä, että mikä on se hoitajaminimimitoitus, mutta jos ei samalla tehdä työtä sen asian eteen, että mihin se työpanos kohdistuu ja millä tavalla, niin se ei kauhean pitkälle kanna. Mutta paljon pidemmälle kantaa, jos me saadaan siihen tämmöistä järjestelmällisyyttä. Ja tämä on ollut hiukan tämmöinen, kuitenkin tämmöinen heikko kohta meidän terveydenhuollon järjestelmässä, että kun iäkkäitä oli ennen niin paljon vähemmän, nyt kun niitä on niin paljon enemmän, niin meillä on vielä se tieto, taitotaso jäänyt sinne taakse. Me ei ehkä ymmärretä, mikä sen merkitys on, että iäkkään toimintakyky arvioidaan. Miksi ei riitä, että me katsotaan se sairaus, sydäninfarkti tai vajaa toiminta, hoidetaan se ja kuvitellaan, että me saadaan sillä se potilas parantumaan, mutta tämähän ei iäkkäässä väestössä ole ollenkaan se totuus, vaan se vaatii aika monen muunkin komponentin katsomista. Joo, to mikä sitä toimintakykyä heikentää? Ikä itsessänsä ei sitä tee, mutta toki ikääntymisen mukana tulevat vanhenemismuutokset, sairaudet, lääkitykset, erilaiset elämäntapahtumat voi johtaa siihen, että se toimintakyky lähtee heikentymään. Ja usein meillä, vaikka olisi monilääkitty potilas, niin se ei välttämättä ole tarkoituksenmukainen se lääkitys. Siellä voi olla näitä subkliinisia piileviä diagnosoimattomia sairauksia, vaikka se diagnoosilista olisi kuinka pitkä. Ja sitten erityisesti nämä geriatriset oireyhtymät, jotka sitä toimintakykyä heikentää, niin on semmoisia, mitä me ei vielä ole opittu tunnistamaan, hoitamaan ja kuntouttamaan. No, näitä yleisiä geriatrisia oireyhtymiä on esimerkiksi nämä masennus, muistisairaudet, vajaravitsemus, kaatumiset, gerastenia. Niitä on toki paljon muutakin. Mutta yhteistä niille on se, että niillä on jollakin tavalla semmoinen jaettu pohja. Että kun henkilö saa yhden geriatrisen oireyhtymän, niin hän on hyvin suuressa riskissä saada lisää, jolloin se toimintakyky heikkenee huomattavan nopeasti, ellei asiaan päästä ajoissa puuttumaan. Kaikkein toimivin työkalu toistaiseksi on paljon näyttöä tästä laaja-alaisesta geriatrisesta arvioinnista näiden toimintakykyä heikentävien tekijöiden havaitsemiseksi. Mehän ei havaita niitä, vaikka me hoidettaisiin potilasta ja nähdäisiin huoneessa ja näin. Me ei havaita oikeastaan näitä geriatrisia oireyhtymiä, ellei me niitä etsitä. Ne on siellä piilossa. Ja tämä laaja-alainen arviointi sisältää siis sen perinteisen lääketieteellisen diagnostiikan sairauksien lääkitysten arvion, mutta myös nämä geriatristen oireyhtymien arvio, sitten tämä toimintakyvyn arvio eri osa-alueilta ja sitten ympäristön huomioimisen, selviytymisen tukemisessa. Ja toki tämä nimikin on hiukan ahdistava, tämä laaja-alainen, että miten me ikinä siihen päästään.
Tämä meidän suosituksen niin kuin alusta asti meillä olikin lähtökohtana semmoinen kantava ajatus, että meidän täytyy saada nyt semmoinen suositus, joka me saadaan istumaan siihen nykyisiin käytäntöihin, joka ei vaadi lisää palkattuja ammattihenkilöitä, ei vaadi periaatteessa mitään hienoja tietokantoja, ei vaadi mitään uusia ohjelmia eikä muita, vaan se istuu sinne nykyiseen käytäntöön. Toki vaatii koulutusta uudelleen niin kuin järjestelyä ja semmoista systemaattisuuden kehittämistä. Erityisesti siis johtajat on tietysti tässä avainasemassa. Mutta tavoitteena on ohjata siis tunnistamaan sote-ammattilaisia, niin tunnistamaan iäkkään henkilön toimintakyvyn heikentymisen taustalla olevia tekijöitä ja tarjota keinoja toimintakyvyn mittaamiseen ja arviointiin oikea-aikaisesti, luotettavasti, kattavasti ja systemaattisesti lyhytaikaisen sairaalahoidon aikana ja sen jälkeen. Ja varsinainen kohderyhmä on nämä 75 vuotta täyttäneet henkilöt, mutta jos nuoremmalla henkilöllä on jo toimintakyvyn heikentymistä, niin tätä voidaan toki soveltaa siihen. Ja toteuttajia on kaikki ne ammattihenkilöt, jotka hoitavat iäkkäitä potilaita sairaaloissa ja terveyskeskusten osastoilla. Ja tämä oikeastaan kattaa kaikki osastot. Me on pyritty saamaan semmoinen, mikä käy kirurgisista, kardiologisista, kaikista ihan sinne perusterveydenhuollon osastoille. Ja rajattu käsittämään tämmöistä lyhytaikaista sairaalahoitoa noin 2 viikon niin kuin aikaista, mutta toki nämä komponentit sopii myös pidempiaikaiseen kuntoutumiseen. Eli ne on niitä samoja komponentteja, mitä siellä toistuvasti pitäisi esimerkiksi lonkkamurtuma- tai aivohalvauksen jälkeisessä kuntoutuksessa miettiä ja päivittää sen potilaan kohdalta. Ja toki mikäli potilas voidaan hoitaa turvallisesti kotona äkillisen sairastumisen jälkeen, niin näitä voidaan soveltaa myös siellä kotisairaalan tai muun avun turvin toteutetussa kotihoidossa. No niin, nyt päästään sitten siihen niinku itse asiaan. Täällä on jännitys tiivistyy selvästi yleisössä. Mut mitkä meidän keskeiset suositukset on? No se on se, että tämä on sitä monialaista yhteistyötä. Tässä ei kukaan yksittäinen ammattiryhmän henkilö ole kenenkään yläpuolella. Jos joku on yläpuolella, niin se on toi potilas. Eli se potilas tai asiakas on siinä keskiössä ja sen pitäisi aina nimenomaan olla näin. Ja sitten nämä kaikki muut henkilöt, jotka tässä ympärillä on, niin ne on sitä varten, että ne arvioi nimenomaan potilasta, asiakasta hänen parhaakseen. Osastolla joka tapauksessa tällä hetkellä jo työskentelee monialainen ryhmä. Lääkäreitä, sairaanhoitajia, lähihoitajia, toimintaterapeuttia, fysioterapeuttia, sosiaalityöntekijää. Sinne on saatavissa ravitsemusterapeutin apua, suuhygienistejä ehkä. Siellä on joka tapauksessa olemassa tämmöinen ryhmä. Ja kun iäkkästä puhutaan, niin toki toi läheisten huomioon ottaminen, hoitoon, kuntoutukseen mukaan ottaminen aina, kun se on mahdollista ja iäkäs potilas niin haluaa, niin se on äärimmäisen tärkeä voimavara. Ja tietysti, että saadaan tästä jatkumo. Nyt henkilö sairastuu, asuu kotona, sairastuu, joutuu sairaalaan. Se on vain lyhyt hetki, kun hän on siellä, sitten hän palaa takaisin kotiin. Niin tavallaan se jatkumo, että ne kotihoidon työntekijät, kaikki ne, jotka siellä tarjoaa apua, tulisi tähän mukaan. Ja tärkeää on se tiedon välittyminen sairaalan ja kodin välillä. Tällä hetkellä valitettavasti siinä on huomattavan paljon edelleenkin puutteita, että jos henkilö on ollut sairaalassa, niin sitten kontrollissa kotihoidon työntekijä ei välttämättä saa sitä tietoa, mitä hänen pitäisi kontrolloida viikon sisässä. Ja tästä pitäisi tietysti päästä askel eteenpäin, että se tieto olisi kaikkien käytettävissä. Joo, suosituksena keskeisenä oli siis tämä monialainen. Kaikki ammattihenkilöt rekrytoidaan tekemään tätä työtä osastoilla. Ja sitten se aiemman toimintakyvyn selvittäminen. Iäkkäät ovat hyvin heterogeenisiä. Toiset 90-vuotiaat suoriutuu vielä kaikesta itsenäisesti. On ihan no advanced toiminnot vielä käytössä. Kun sitten toisilla niitä toimintakyvyn rajoitteita alkaa tulla jo paljon niin kuin enemmän. Ja oikeastaan mitä sairauksia sillä henkilöllä on, niin se ei kerrokaan siitä, että mikä tämä ihminen on.
Eli sanotaan vaikka, että 86-vuotias mies, joka asuu vaimonsa kanssa. Hänellä on sepelvaltimotauti, sydäninfarktin sairastanut, nyt on sydämen vajaatoiminta ja sitten on keuhkoahtauman tauti. Ja sitten hän sairastuu äkillisesti vaikka keuhkokuumeeseen, jota voi komplisoida uusi sydäninfarkti. Ja eihän me tästä nyt oikeastaan saada mitään vinkkiä siitä, että miten tätä potilasta kannattaisi hoitaa, kuinka kiire meillä on, mikä hänen ennuste on, mikä se on se hänen tilanne, hyötyykö hän siitä, että hän pääsee kaikkiin laitteisiin yliopistosairaalassa hyvin nopeasti ja sitten ihmetellään, että miten tässä näin kävi. Ei me saatukaan tästä hyötyä. Tai jos hän olisikin semmoinen hyväkuntoinen ihminen, joka hyötyykin näistä kaikista, niin sittenhän me ei pidä jäädä odottamaan terveyskeskukseen, vaan meillä on kiire. Ja se, mikä tähän antaa vastauksen, just tämä aiemman toimintakyvyn kartoitus. Eli selvitetään sitä, että saanko mä tähän asumisolosuhteet. Se ei ole, että minkälainen se asuinpaikka on. Asuuko kotona, palvelutalossa, jossa ei ole valvontaa, vai sitten tämmöinen ympärivuorokautinen tehostettu asuminen, vanhainkoti ynnä muuta. Miten siellä kotona, selviääkö itsenäisesti läheisten avulla kotihoidon kanssa? Ne on hyvin tärkeitä tietoja heti alkuvaiheessa selvittää. Ja myöskin sitten se, että mikä se hierarkia siinä sitten on, että jos ne päivittäiset perustoiminnot ihan siellä kodin sisällä sujuu, miten ne instrumentaaliset toiminnot, kodin ulkopuolella toimiminen, miten henkilö suoriutuu. Ja se, mikä tietysti akuutin sairastumisen yhteydessä on tosi tärkeää, on se, että mikä se muutos siinä toimintakyvyssä on ollut. Että itse asiassa tästäkin henkilöstä, mitä tässä esimerkiksi annoin, niin jos me tiedetään, että se rintakipu, hän oli täysin menevä ja teki jotain metsätöitä ja se rintakipu alkoi siinä, tai yskä ja kuume alkoi siinä samassa ilman aiempia oireita. Se kertoo aika paljon eri asiaa meille kuin se, että sillä onkin jo 3 kuukautta ollut tosi vaikeat ja vointi mennyt koko ajan heikommaksi ja sitten on kaatuillut ja tullut sekavaksi. Mutta se kertoo hyvin paljon jo siitä ennusteesta. Eli miten se toimintakyky muuttuu, kertoo iäkkään potilaan sairauden vaikeusasteesta enemmän kuin pelkästään se sairaus. Ja sitten tietysti tuo liikkumisasia on tärkeä taustatieto. Käyttääkö liikkumisen apuvälineitä, liikkuuko yleensä ulkona, pystyykö itsenäisesti liikkumaan. Ja nämä olisivat semmoisia, mitä me suositeltaisiin, että kaikilla osastoilla alkuvaiheessa selvitettäisiin. Ja sitten niistä ajankohdista. No tässä puhuinkin tuosta sisäänkirjausvaiheen arvioinnista jo, että mitä siinä kartoitetaan, mutta toki vaikka se on lyhytkin sairaalahoito, vaikka 2 viikkoa, niin iäkkään henkilön toimintakyky voi heikentyä huomattavasti sen osastohoidon aikana. Niin, että kun hän menee kotiin, niin hän tarviikin apua päivittäistoiminnoissa semmoisissa asioissa, missä hän ei ole aiemmin tarvinnut. Ja sen takia sitä pitää seurata sen sairaalahoidon aikana. Samalla kun tunnistetaan niitä toimintakykyyn tai sen heikentäviä tekijöitä, niin samalla huomioidaan ne muutokset, mitä siinä tapahtuu. Aletaan tekemään hoito- ja kuntoutussuunnitelmaa, valmistelemaan kotiutusta ja arvioidaan kodin tukitoimien tarvetta. Ja tosiaan kun iäkkäällä helposti siinä hoidon aikana tulee myös muita sairauksia siihen lisäksi, niin kaikkein parhaiten ne huomataan seuraamalla sitä toimintakykyä. Muuten ne voi jäädä piiloon ja ne tulee yllätyksenä kotiutumisen jälkeen, kun potilas pannaan kotiin. Ja kotiutumisvaiheessa tosiaan pitää miettiä, että onko se aiempi toimintakyky saavutettu ja sitten käynnistää tarvittavat tukitoimet, mitä se monialainen ryhmä siellä ajattelee, että mistä tämä potilas, mikä on realistista ja mistä hän voisi hyötyä. Joo. Suosituksena sitten se, että mitä arvioidaan. Kokonaisvaltainen geriatrinen arviointi sisältää varmaan 100 kohtaa. Mitä me voidaan realistisesti ajatella, että me pystyttäisiin arvioimaan näillä resursseilla, mitä meillä on nyt käytettävissä. Suosituksessa me on tuotu nämä asiat, eli kaikilta 75 vuotta täyttäneiltä katsottaisiin seulontatestein vähintään kognitio, mieliala, ravitsemustila,
liikkumiskyky, arkisuoriutuminen ja kaatumisalttius. Ja mä palaan tähän kohta vielä uudestaan. Ja sitten tietysti lääkitysvirheet, ongelmat, on paljon laskemassa toimintakykyä ja lisäämässä kaatumisalttiutta, niin olisi suositeltavaa, että ne lääkityksen kokonaisarviointi ja kaatumisalttiutta lisäävien lääkkeiden kartoitus ja poisto tarvittaessa niin tehtäisiin siinä samassa yhteydessä. Ja sitten yksilöllisen tarpeen mukaan. Kun keskitytään siihen potilaan maailmaan ja mietitään, että mitkä kaikki asiat hänellä vielä ehkä näiden edellisten lisäksi voi vaikuttaa siihen, että se toimintakyky on alkanut jo aiemmin heikentyä tai heikentyy nyt osastolla, niin siellä on tietenkin liuta semmoisia tärkeitä asioita. Kun me tehtiin tätä suositusta, niin ongelmaksi tuli se, että me ei itse asiassa löydetty mitään kirjallisuudesta semmoisia aivan selkeitä seulontatestejä, minkä avulla me päästäisiin tämmöiseen samanlaiseen kaavioon, mitä noista edellisistä. Eli sitä tutkimustakin edelleen tarvitaan. Tarvitaan myöskin, että löydettäisiin semmoiset nopeat, kaikille sopivat välineet, mistä saataisiin seulottua asiat ja sen jälkeen päästä siirtyä niihin sille toiselle tasolle arviointiin ja hoitoon. No tässä on nyt sitten aika keskeinen. Mä näytän sen nyt tässä alkuun näin, että saatte kokonaiskäsityksen ja sitten vähän pilkotaan tätä. Mutta siinä suosituksessa on tällainen kuvio. Kuvio, ja nyt mä sitten pilkon sitä niin, että aloitetaan tuolta ylhäältä. Eli tässä on nyt nämä keskeiset seulottavat osa-alueet, joita suositellaan, että seulontatestit tehdään kaikille. Ja nämä testit on semmoisia, sanotaan, että ehkä 3 minuuttia korkeintaan vie aikaa, yksi testi ehkä vähemmänkin. Eli ajanpuutteesta ei ole nyt tässä vaiheessa kysymys. Eli suositellaan, että kognitiota arvioidaan hyvin karkeasti, koska silloin kun ikäihminen on sairas, niin sitä MMS:tä ei semmoisissa tilanteissa ole viisasta tehdä, se ei ole luotettava. Mutta jotta siitä kognitiosta saa jonkinlaisen käsityksiä myöskin siitä, että onko sitä komplisoimassa delirium, eli tämmöinen äkillinen sekavuustila, aivojen vajaatoimintatila, niin semmoiset asiat täytyisi katsoa. Ja me suositellaan 6 kysymyksen muistiseulaa ja kuukausien luettelemista takaperin. No jos me jatketaan sitten näistä osa-alueista, mielialan 2 kysymystä masennuksesta tai GDS-15, ravitsemustilan MNA-arviointiosa, tai siis seulontaosa, tai sitten NRS-2002, liikkumiseen itsearvioitu kävelykyky ja portaiden nousukyky, ja arkisuoriutumiseen on myös tämmöinen oma itsearviointikyselylomake. Ja sitten kaikilta kysyttäisiin se, että oletko kaatunut viimeisen vuoden aikana. Jos mikä tahansa näistä nyt sitten menee pieleen. Jos kaikki on ihan okei, ei missään näytä punaista, niin mitä sitten? Ihminen on seulottu ja me tiedetään jo siitä, että hänellä on varsin hyvät mahdollisuudet toipua. Mutta jos vaikka on kaatunut, niin silloin olisi tosi tärkeää puuttua tässä vaiheessa. Me oltaisiin ehkä jo vähän ollaan jo jäljessä, kun se kaatuminen on tapahtunut, mutta me tiedetään, että yksi kaatuminen johtaa melko varmasti uusiin kaatumisiin, ellei hyvin monitekeisiä asioita sieltä taustalta selvitetä. Niin sitten, kun se näyttääkin punaista, niin mitäs me sitten tehdään? Tämä kuvio jatkuu. Eli ensin siellä on tuo seulonta-osio, sitten on tämä arviointi ja hoito. No jos nyt 6 kysymyksen muistiseula menee pieleen, niin sitten täytyisi miettiä ne muistilaboratoriokokeet ja ohjelmoida 3-6 kuukauden päähän tarkemmat muistitutkimukset. Mieliala-asioista. Tämähän on vain seulontatesti ja silloinhan se tarkoittaa, että jos seulontatesti näyttää plussaa, niin se täytyy arvioida tarkemmin. Ja tietenkin ICD-10 diagnostiset kriteerit on ehkä siihen nyt se kultainen standardi. Samoin samat asiat ravitsemustilasta, tuosta liikkumiskyvyn heikentymisestä, arkisuoriutumisen heikentymisestä ja kaatumisesta. Eli tässä nyt ohjataan sitten uusia seuraavia testejä, mitkä tehdään, ja sitten sen perusteella testituloskin ohjaa monesti sitten siihen, että mitä nyt täytyy tehdä. Eli täytyy puuttua silloin välittömästi näihin asioihin. Ja sitten viimeisenä siinä suositusrivissä on nämä viitteet. Ja
Mä en nyt ehtinyt katsoa, miten se siellä terveysportissa nyt on toimijatietokannassa, mutta idea olisi, että tästä klikkaamalla pääsisi suoraan siihen testiin, mitä me tässä suositellaan. Eli nyt tämä varmaan aukesi teille hiukan paremmin. Eli idea olisi, että tämä olisi se perusasia, että sanotaan, että ei tuossa seulontaosiossa kyllä, että se kaikille tekee, niin ei siinä kyllä montaa minuuttia mene. Ja sitten se, että miten se jaetaan, kuka sen tekee, niin osa voi olla lääkärin tehtävä, osa voi olla hoitajan tehtävää, osa fysioterapeutin, se voi olla ihan miten se sitten siellä osastolla jaetaan. Ja sitten se niin kuin tavallaan laajenee, mutta sen saman henkilön kohdalla harvoin tulee nämä kaikki asiat sitten kuitenkaan tehtäväksi, vaan sitten sen seulontaosion mukaisesti. Joo. Tosiaan siellä oli ne muut asiat, jos nyt sitten huomataan, että ihminen ei kuule kunnolla, että se tekee tässä ongelmia, niin totta kai siinä täytyy ne omat asiat, kun kaikki yhdessä vaikuttaa siihen toimintakykyyn, että sieltä pystytään löytämään niitä asioita. Ja kaikkien näiden arvioiden, monialaisen arvion jälkeen tehdään kuntoutussuunnitelma jo siellä osastolla, jossa asetetaan yhdessä asetetut tavoitteet kuntoutumiselle. Ja tosiaan niin potilaan kohdalla on tuo huutomerkki. Se on tietysti tarkoittaa sitä, että potilaalta kysytään, mitkä ovat sinun omat tavoitteet, miten me yhdessä voitaisiin niihin vaikuttaa, mikä on realistista. Tietenkin jos potilas ei ymmärrä, kauhean tavallista on nykyään tuommoiset 8-5-vuotiaat naisetkin, erityisesti naiset, kun kysyy, että oletteko laihtunut tahattomasti viime aikoina, sanoo, että no voi harmi, mä en ole kyllä kuin lihonnut. Ja sitten mä sanon, että no tämähän on ihan erinomainen voimavara, että te ette ole laihtunut. Eli se on jotenkin niin tuolla, se on jotenkin niin siellä, että se laihtuminen, on, sitä on niin paljon toitotettu. Ja sitten ensimmäisenä he kuulee sen minulta, mä sanon, että ei, yli 70 oikeastaan saiskaan laihduttaa koskaan. Koskaan, että se on vaan huono. Ja jos ei se potilas alkuvaiheessa sitä ymmärrä, niin kyllä se, kun siitä keskustellaan ja puhutaan, niin kyllä se luullaan, että potilas saadaan siihen mukaan, kun hän saa käsityksen, että kuinka hirvittävän merkityksellisestä asiasta on kyse ja kuinka heidänkin oma ajatus on johtanut heitä ihan väärään. Kirjataan suunnitellut toimintakykyä ylläpitävät tai parantavat toimet ja arvioinnissa käytettävät välineet ja arviointiaikataulu. Ja tämä olisi nyt sitten se alustava kuntoutussuunnitelma, joka sitten siihen epikriisiin kirjataan, jonka kanssa potilas menee kotiin ja josta siellä kotona apua antavat pystyvät katsomaan, että mitä siellä sairaalassa on havaittu, mietitty ja aloitettu, jotta sitä voidaan jatkaa. Kotiutumisen suunnitteluun pitäisi huomattavasti enemmän alkaa huomiota laittamaan. Ja osassa paikoissa on onneksi jo kotiutushoitajat, ne on ihan mielettömän tärkeä voimavara tässä kotiutumisasioissa, mutta osasta paikasta ne puuttuu. Ja se, missä me vielä ollaan jälkijunassa, niin on se, että me ei ymmärretä, että se kotiutumisen suunnittelu pitäisi aloittaa seuraavana päivänä, kun se potilas on tullut osastolle viimeistään. Että se kyllä tehostaa huomattavasti sitä hoitoa ja nopeuttaa kotiutumista ja antaa potilaallekin sen niin kuin referenssin, että mihin tässä pyritään. Iäkäs hirveän helposti niin sanotusti masentuu hiukan siellä osastolla ja jo päivystyksessä saattaa miettiä, että kun mulle nyt kävi näin, niin onko mä koskaan enää, pystynkö mä palaamaan siihen. Ja se vaatisi just alusta asti sitä, että meillä on selkeä tavoite koti ja milloin me saavutetaan se ja minkälaisiin keinoin. Kotiapujen tarpeen kartoitus tietysti varhaisessa vaiheessa, että ne saadaan järjestettyä, jos on tarvetta. Ja tosiaan se, että se kuntoutusketju ei pääsisi katkeamaan missään vaiheessa, niin on tärkeitä asioita. Ja tuon kotihoidon ottaminen mukaan on äärimmäisen tärkeää silloin, kun sille on tarve tai läheisten. Sitten meillä on toinen tämmöinen tähän suositukseen luotu kaavio. Kotiutumisen jälkeiset arvioinnit ja kuntoutumisen seuranta. Ja nyt oikeastaan ollaan jo siinä tilanteessa, kun se henkilö on mennyt sinne kotiin. Mutta viesti on se, että meidän pitäisi siellä sairaalassa, Mäkisisteen sairaalassa ja yliopistolla töitä
siellä sairaalassakin meidän pitäisi ymmärtää, että se potilas oikeasti asuu siellä kotona ja me ollaan vaan niitä, jotka autetaan tässä kriisivaiheessa äkillisen sairastumisen yhteydessä. Ja jos me lähdetään tätä myöskin pilkkomaan, niin siellä kotona ne tosiaan pitäisi kartoittaa uudelleen, mikä se toimintakyky oli kotiutuessa, mikä sen potilaan valmius kotiutumiseen on. Onko tästä nyt jotakin riskitekijöitä, mihin täytyisi vielä kiinnittää huomiota, jotta ei tulisi haavereita? Mikä on avun tarve ja mikä on sen avun saanti? Sitten arvioidaan kotiympäristön turvallisuus, toimivuus, esteettömyys. Niillä on todella iso merkitys sille, ettei tulisi toipumisvaiheessa niitä kaatumisia, lonkkamurtumia. Että siellä olisi se, koti pystytään tarkistamaan siinä vaiheessa. Ja sitten tietysti noin apuvälineiden tarpeen arviointi. Miten näkeminen, kuuleminen, kommunikaatio, apuväline, olisiko tarvetta, liikkumisen apuvälineet, WC-apuvälineet, kaikki tämmöiset, mitkä voi auttaa sitä itsenäistä suoriutumista siellä kotona, niin tämä on aika luonteva hetki uudelleen ne arvioida. Sitten kun jatketaan alaspäin, niin tärkeää on tosiaan tarkistaa nuo kuntoutumistavoitteet yhdessä asiakkaan kanssa, ne mitkä siellä sairaalassa luotiin. Ja siihen on tämä SMART-sääntö, yksilöity ja määritetty, mitattavissa oleva, saavutettavissa oleva, merkityksellinen ja mahdollista aikatauluttaa. Että niiden pitäisi olla niin hyvin pilkottuja niiden tavoitteiden, että se potilas pystyy yhdessä meidän kanssa ponnistelemaan sitä kohti. Ja sitten niitä erilaisia kuntoutumiskeinoja. Kuntoutuksen keinoja otetaan käyttöön. Ja se, mikä on tosi tärkeää muistaa, on se, että jos se kuntoutuminen ei sitten edisty odotetusti, miten ajateltiin, niin silloinhan se vaatii jälleen uutta arviointia. Mitkä kaikki asiat on nyt pielessä, jotka tekee tämä? Uutta lääketieteellistä arviointia, sosiaalisen ympäristön, talouden ympäristötekijöiden arviointia, jotta henkilö saadaan uudelleen kuntoutumaan. Ja siinä oli vielä se kaavio uudestaan. Ja kirjaamisesta me saatiin sinne jotain alustavaa. Tiedetään, että se on ehkä ensimmäiseksi päivittyvä osio. Mutta meillä on yksi tämmöinen kaavio, missä hiukan ohjataan sitä, että miten esimerkiksi voisi kirjata tätä rakenteisesti. Ja just tietyt, mitkä lääkäriltä on ollut osa, niin ne kirjataan sinne, mitä omaisilta, ja myöskin kirjataan ne, mitkä on niin kuin normaaleja. Ettei se olisi pelkästään niiden heikkouksien luettelemista, vaan me nähtäisiin myöskin, että mitkä voimavarat tällä henkilöllä on, mitä voi käyttää siinä kuntoutumisessa hyväksi. Siinä oli tämmöinen lyhyt yhteenveto tästä, ja saatte lähteä tutustumaan siihen sitten paremmalla ajalla, että mitä muuta. Mutta tässä oli oikeastaan se, niin kuin se pääsuositukset koottuna. Ja yhteenvetona tosiaan, mitä toivon, että muistatte sen, että iäkkäät potilaat on tai asiakkaat on eroava ryhmä, muista eroava ryhmä, ja on sanottu, että itse asiassa vanhuspotilaat eroaa tämmöisestä keski-ikäisestä aikuispotilasta ihan yhtä paljon kuin lapsipotilaat siitä aikuispotilaasta, mutta tätä me ei läheskään aina ymmärretä. Ja avain siihen, että päästään selvyyteen, että mikä tämä meidän potilas, mitä hän tarvii tai asiakas, niin se on tämä toimintakyvyn arviointi. Ja jotta se olisi yhdenvertaista, niin se pitäisi tehdä kaikille. Eikä vaan niille, joille se tarjoutuu joku niin kuin oire suoraan. Ja totta kai se iäkäs otetaan itse mukaan. Hoidon ja kuntoutuksen suunnittelu, muutenhan se ei johda mihinkään muuhun kuin turhautumiseen. Ja sitten tuohon tiedon välittymiseen tulee kiinnittää huomiota. Mä kiitän teitä mielenkiinnosta ja varmaan on ehkä kysymyksille aikaa. Joo, voidaan ottaa pari kysymystä. Täällä on tullut jo täältä netin kautta yksi kysymys, tai kaksikin kysymystä. Ja tässä nyt ensimmäinen kysymys on näin, että onko nämä mittarit nyt integroituna olemassa olevaan RAI-arviointijärjestelmään, tai toisinpäin, että oletteko arvioineet RAI-järjestelmän kysymyksiä tehdessäni näitä toimijan suosituksia?
Kyllä, tässä me on paljon puhuttu tästä RAI-järjestelmästä tässä myöskin. Ongelma on se, että RAIhan ei ole käytössä läheskään kaikkialla vielä. Että meillä on valtavan paljon niitä alueita, missä ei RAI-kysymyksiä ole, ja sen takia me ei voitu tähän, joka koskisi koko kansakuntaa, niin näitä RAI-mittareita vielä laittaa. Ja sitten toinen kysymys liittyy tähän elämänlaatuun. Että missä on elämänlaatumittari, koska silläkin on vaikutusta toimintakykyyn? Joo, kyllä. Tämä on myös sellainen asia, mitä me tosiaan pohdittiin ja mietittiin. Ja nyt kun ajatellaan, että me ollaan sairaalaympäristössä tekemässä tätä arviointia, niin siinä sen henkilön elämänlaatu on tilapäisesti kyllä tosi eri, mitä se on siellä kotioloissa ja pidemmässä juoksussa. Sairaalaympäristöön tämä elämänlaatuarviointi ajatuksena sopii kuitenkin tällä hetkellä, jos niin kuin rehellisiä ja realistisia ollaan, niin tällä hetkellä vielä aika paljon heikommin kuin tämmöiset selkeät muut mittarit. Et kyllä siellä maininta elämänlaatumittarista on ja on tärkeä, ja se olisi ehkä semmoinen, mitä pitäisi siellä kotona ottaa paljon enemmän sitten kotiutumisen jälkeen kuin tässä sairaalassa. Sitten täällä on Matilla kysymys. Joo, mä kyllä ymmärrän hyvin tuon vastauksen tuosta, että RAI-mittareita ei voitu ottaa osaksi tätä suositusta, varsinkin kun tämä suositus pääasiassa koskee sitä työtä, mitä tehdään sen sairaalahoidon aikana. Ja RAI-arvioinnit ei ole oikein luontevasti osa suomalaista sairaalahoidon rytmiä. Mut miten sä näkisit? Ehkä vielä siinä valossa, jos nyt on odotettavissa, että RAI-järjestelmä leviää vähän vielä laajemmalle, mutta jo nykyisessä tilanteessa. Minkä näköistä käyttöä sillä RAI-tiedolla, joka kuitenkin aika monista iäkkäistä ja just näistä hauraista ja kotihoidon asiakkaista ja ympärivuorokotihoidossa olevista, jotka sitten joutuu sairaalaan. Ja heistä on sitä RAI-tietoa. Ja heistä tulee sitten RAI-tietoa myöhemmin. Mitä sä näkisit, niin kun, ilman että se on osa suositusta, mutta mitä sä näkisit, että miten sitä tietoa voitaisiin käyttää osana sitä sairaalahoitoa? Tämä on tosi hyvä kysymys. Itse kyllä Tampereella, kun työskentelen, niin pystyn nyt onneksi näkemään myöskin kotihoidon RAI-arvioinnin yhdistelmät, ja käytän sitä kyllä, ja mun sairaanhoitaja käyttää hyödyksi sitä tietoa. Se voisi tulla ihan siihen alkuvaiheeseen, kun sitä aikaisempaa toimintakykyä ja toimintakyvyn muutoksia selvitetään. Niin onnekas on se hoitaja, joka näkee monen vuoden RAI-kirjaukset ja pystyy sieltäkin jo katsoa, että miten se toimintakyky on muuttunut, koska kysyttynä se ei välttämättä tule niin tarkasti ja semmoisesti, että me saataisiin diagnostisia vihjeitä. Mutta nimenomaan, että tuossa alkuvaiheessa, kun hoitaja tekee sitä, tai kuka sen sitten tekee, mutta aika luonnollisesti hoitaja, niin sitä toimintakyvyn selvitystä, niin käyttäisi sitä RAI-dataa hyväksi, niin se on niin kuin tosi kannustettava asia. Hyvä. Kiitos paljon, Hanna, tästä tärkeästä puheenvuorosta.